Jees, tervetuloa ja Chigon testissä on tänään kebabi, pikapizza. Chigo testaa nyt vuorostaan minun puolestani. Chigo, testaas toi. Ostaa 5/5. No, hyvä. Chigo testaa nyt te. Mikä tuo rulla kebabi, kebablihaa. Mitäs maistuu? Chigo. Mitä maistuu? Chigo, sano arvosana. Sano arvosana. Neljä kautta viisi vai? Oliko 5/5? Oliko 5/5 oliko? Taisi olla. 5/5. Hyvä oli. Kyllä maistui kipa pizzalle, tuolle kissallekin. Hei hei, sinne olette johdette siis. Ai pitäis lisää saada vai? No, ota tosta vielä vähän. No. Chigo testaa tän kebabia. Siinä on kebabia vielä. Näihin kuvia näihin tunnelmiin.